Morjes! Tervetuloa tänne Basementin treeninurkkaan. Tänään käydään läpi GHD-laite. Tää on varmaan monelle tuttu CrossFit vatsalihaslaitteena. Ihan ok siihen, mutta GHD ei todellakaan ole vatsalihaslaitteeksi tarkoitettu. Ja mä melkein keksisin kyllä muitakin parempia vatsalihasliikkeitä, jos haluaa vatsalihaksia parantaa. GHD-lyhenne tulee sanoista Glute Ham Developer, eli tää on nimenomaan takaketjun vahvistaja. Se miten tää toimii, mä menen tänne, eli säädetään täältä näin, pystyy säätämään tätä osaa eteen taakse. Jalat tulee tänne taakse niin, että polvet jää tämän pehmusteen etupuolelle. Eli kun menette tänne näin, tähän näin, niin polvet tulee tuohon etureunaan suunnilleen näin. Sitten työnnätte lantion eteen tästä näin. Koko matkan olisi tarkoitus pitää lantio edessä. Eli tässä on tarkoitus se, että te puristatte pakaroita kasaan niin, että lantio pysyy suorana. Hartiat ja lantio pitäisi pysyä koko ajan samassa linjassa. Eli puristatte, lähdette laskemaan alas ja tuutte ylös. Aina kun tuutte ylös sieltä, niin aktivoitte ne pakarat niin, että se lantio pysyy siellä edessä. Ja sitten lopputyö tehdään takareisille. Eli alas, aktivaatio ja ylös. Näin. Progressiona kannattaa käyttää kuminauhoja täältä näin. Eli luonnollisesti sama asento. Laitetaan kuminauha tuohon rinnan päälle tai sitten täältä kainaloiden alta niskan ympäri. Näin aika paksulla kuminauhalla kannattaa aloittaa, ettei revi takareisiä ihan paskaksi heti. Ja sitten sieltä sama homma. Lantio edessä ja ylös. Näin. Jos tuntuu jännältä mennä alas, niin mä oon yleensä käyttänyt sitä, että mä otan käsillä vähän vastaan. Ja saatan antaa vähän vauhtia sieltä lisää. Tällaista. Suosittelen kokeilemaan, varsinkin teille, jolla on tullut ehkä vähän tai jollain tavalla vähän tasaantunut se kehitys kyykkyihin ja maastavetoihin, myöskin olympianostoihin tai painonnostoliikkeisiin, niin keskittykää vähän aikaa takaketjun vahvistamiseen, niin mä takaan teille, että tuloksia tulee. Kokeilkaa ihmeessä tätä.